Se on muuten jännä juttu, että sit kun tulee kipeäksi, tai meinaa tulla kipeäksi, miten se vaikuttaa koko kroppaa, koko tähän laihdutusprosessiin, kaikkeen mahdolliseen. No, eilen illalla mä olin ihan 100% varma, että nyt mä tuun kipeäksi. Ei ruoka maistunut, oli kuumeinen olo, ei tullut uni, oli kuuma, oli kylmä, kaikkea. Ja silloin ei todellakaan mieti laihtumista, eikä laihduttamista, ei pätkääkään. Silloin miettii vaan selviytymistä. Mutta toisaalta nyt kun on laihtunut paljon, syönyt paremmin, terveemmin, oikeemmin, niin mä siinä illalla vaan päätin, jännä juttu, mutta mä vaan päätin, että mä en voi tulla kipeäksi. Enkä halunnut tulla kipeäksi. Enkä tullut kipeäksi. Mä heräsin aamulla, ei mitään vaivoja. Ja mä olin ihan 100 varma, että mulla jää tää työpäivän väliin ja mä en pysty tekemään mitään. Mulla oli niin voimaton olo eilen illalla. Mutta laitetaan tää laihtumisen piikki ja tahdonvoiman piikki. Nähdään taas. Moi!